Herätys, sisko. Meillä on se bussia jo tänään. Joo. Pue päälle ja sit tuu syömään. Pussi odottaa! Saa puhuu! Mä otan vaikka nää. Ja nyt mä sit puen. Noin, mä alan nyt pukemaan. Noin, nyt mä pukemaan sit syömään. Tässä on sun ruokas. Tässä ei juo mitään. No, sori. Mulla ei oikeastaan mitään ruokaa. Mä söin ja ahmin kaikki. Kiva. Ja nyt sit mennään kauppaan. Okei. No jaa. Olipa hyvä. No ja sitten mennään sinne bussille. Joo. Ollaanko me kohta perillä? Joo, ollaan. Nyt vaan seuraat mua. No joo. No niin, sit. Tässä onkin. Au. Hit suoraan se bussi. Toi pois. Me ollaan näköjään täällä bussista tänään kahdestaan. Eiku siis tuonne. Nyt ollaan perillä. Nurmikkomaa. Joo, aika kiva. Mun vaatteet menee pilalle täällä. No, saa nyt luvan mennä. Okei. Tuu nyt. En mä jaksaa. Tässä tapahtuu jotain. Auta mua sen ja... Mä en oo sen ja mä oon Pinja. Eikö sä muista? Mä oon Pinja, se on siskos. Älä toki. Levätään hetken. Juu, levätään vain. Kahden tunnin päästä. Mitä paljon kello on? En mä tiedä. Tää sinne nurmikkomaahan nyt. Ouch. No joo, mä en edes tiedä missä sä oot. Pitääkin mennä tästä. Mä jaks. Ouch. Tää on limanen. Oh my god, se pilaa mun turkin. Hit haravai mun petsi. Ton nyt. No mitä me nyt sitten tehdään? Tuu nyt. Joo, mä tuun. Mennäänkö takas kotiin? Joo, tehdään se. Oho. Kiivetään tästä ylös taas. Mennään kotiin. Joo. Joo, olikin kiva palata kotiin. Niinpä. No, oli siellä sentään 5 tuntia. Ketä noi on? Ketä te ootte? Tulkaa tänne. Mä oon Iiris. Moi Iiris. Mä oon Emma. Moi Emma ja Iiris. Tiedättekö te yhtään missä toi Etelä on? Tietää. No, kerrokaa. Siellä asunnot, missä asutaan, se on meitä lähellä. No okei. No, mä kyllä osaan sinne. Tuu nyt. No joo. Tyhmää, kun meidän pitää vaan vaellella jossain. Mikä tää on? En mä tiedä. Mitä sä väännät siitä? Joo. Sä väännöit sitä! Ja nyt sieltä tulee musiikkia. Tää on ihan kiva. Joo, ei yhtään. Nyt saat laittaa se pois! Tää esiliemalle. Noin, onks nyt hyvä? No aika lailla. Mä tajuan meidät kotiin. Pim. Kotona ollaan. Mä syön nyt. Mulla on nälkä. Anna se rusi. Mä oon. Voitko sä laittaa mulle ruokaa? Mä vähän katon täällä.
Tietenkin. Katsotaan tuolta jotain. Löytyihän tällainen vielä yksi. Sä voit mennä syömään ulos. Okei. Okay. Kiitti. Tuossa on sun ruokas. Kiitti, äiti. Ouch. Söin sen. Nyt hyvää. Jotain. Asasikin. Mä pahoittelen tästä häiriöstä. Tunne. Joo, tuun. Hei, mennään syppiin noihin leskasvoihin. Hyvin, minä. No joo, täällä ollaan. Tuossa on tää lehtikasa. Mä hyppään sinne! Woohoo! Mäkin! Woohoo! Minä äs vedin. Mä oon ainakin tässä. Näettekö te mut? Te varmaan näette! Joo! Ai mä tipun ruohikolle. Joo, mä oon tässä. Oh my god! Perttu Lehti! Jonka mä lähden nyt tästä mennään mun kaverin luokse. Tuu nyt. Uudestaan. Tiu! Ouch! Mä oon nyt täällä. Voi väsyttää niin muakin mennä kotiin. Nyt sun varmaan pitää mennä nukkuun. Ei tää. Hyvä yötä. Tyhmä. Näin. Sitten nukkumaan. Hyvää yötä ja kiva kun katsoitte tämän ohjelman. Moikka!